kanssamme. Haluatko mennä että? Voi, tämmönen pikku ystäväni. Kyllä. Siinä meidän välimme. Tänne haluatko kätettäkin? Vähän käännetään sinua näin. Saanko minä ottaa tästä kädestä? Ja Ella saa ottaa sieltä yhdessä sinua ja haijusynäätä. रामिन ऊपर देखो बाय बाय करो वो देखो बाय बाय करो Anna hienosti. Anna sinulle täältä vielä korttia. Leikitte meidän kanssamme. Ja miten upeita kuninkaallisia tapoja täällä näkyykään, eikö vain sisko? Oli kyllä aivan upeita liikkeitä siellä jokaisella. Tiedättekö, minä odotan jo hieman joulua. Odotatteko tekin joulua? Voitte näyttää kättä nostamalla, mikä onkaan joulussa teidän mielestä parasta. Olisiko se vaikka herkut? Aika moni tykkää herkuista. Mekin. Suklaata. Kyllä. Mitenkäs tykkäättekö myöskin lahjoista? Minä vähän arvelin. Entä jännittääkö jo tontut ja joulupukki? Kaikki nämä asiat ovat minunkin mielestäni aivan mielettömiä, mutta eniten kuitenkin rakastan joulussa sitä, kun saa
saa viettää omien rakkaiden kanssa yhdessä ihanaa. Alkoin viettämään sitä joulua. Tiedättekö, kenestä minä saatan puhua? Sanokaa vain. Kyllä oikein, pieni merenneito. Mistä te oikein tiesitte? Onkohan teidänkin hyvä ystävänne? Voi miten ihanaa. Kyllä tosiaan, eräs joulu hän vietti meidän kanssamme ja me halusimme yllättää, kun ne olivat hänen ensimmäisistä jouluista, niin me teimme hänelle semmoisen laulun. Haluatteko kenties kuulla sen? Ai, se olisi ihanaa tehdä niin, että sinne voi mennä siihen keskusteluun. Hey, Dan? Huh? Hey, Dan? Yes. What's that? Jangan juara. Jadi wajar nih, tidak ada.